Mutta Haaparannan lämpötilassa sitten jo rupesi näkymään tätä Atlantin monikymmenvuotista oskillaatiota, eli se, millä mä sain parhaat korrelaatiot, oli 63 vuotta jakson pituus. Siinä sitä jo näkyy tuossa pikkusen, eli se on kahden vaikutus. Siellä ehkä on tuommoinen 0,2 asteen hiilidioksidilämmitys, mutta toisaalta taas siinä tuossa 1990 tapahtuu tuommoinen hyvin askelmainen muutos, joka voi liittyä vaikka siihen, että on lämpömittaria muutettu. Mä yritin katsoa sieltä Ruotsin ilmatieteen laitoksen sivustolta, että onko tuosta mitään tietoa tuosta lämpömittarin paikasta, mutta en löytänyt sitä, että on tai ei.